No niin, hyvää päivää, mun katsojat siel vaan. Tällä kertaa mä oon tullut kertomaan teille pientä tarinaa sukeltajasta, joka oli kaivamassa aarrearkkuvaan hylätystä laivan kölistä. 500 metriä pinnan alla vedessä, me meressä, ja siellä saikin vaan korvanappinsa viestin pinnalt jäbämaan. Ja sano sieltä korvanappi, et hei jäbämaa, se aarrearkku on täynnä pikkuhousuja. Ja sitten tää jäbä väänsi avainta ja sisällä oli pelkkiä käytettyjä kortsuja. Kaivos sitten sieltä esilleni vaan S-Marketin kauppakassi ja alkoi lastaamaan niit käytettyjä kortsui siihen kassiin niin. Sit ku oli täyn, lähti uimaan kohti pintaa niin. Saavuttaen 10 km/h tuntivauhdin ja sit pinnalle päästyään nostettiin ylös laivaan ja sitten se kapteeni kysyi, että mitä me sanotaan valtiolle, kun me ei löydetty, kun kassillinen käytettyi kortsu jäbäjyy. Ja tää sukeltaja sanoi siihen vaan, että on sitä tyhmempäänkin valtio pannu rahaa.